Minä olen Maano, ja nyt me kuvataan Clash of Clansia. Moni varmaan ihmettelee miksi, mutta kokeilen tätä ihan huvikseen. Mitä te pidätte tästä sarjasta ja haluatteko, että mä jatkan? Tässä mä tuun nyt ilmoittelemaan asioita ja mä en tiedä oikein mitä näistä tehdään. Mä ehkä hyökkään, mulla on muutama minuutin päästä tulee lisää tyyppejä ja sit mun pitäisi olla täydet tyypit. Mä en oo siis... Jos ihmettelen mun basea, tää ei oo hyvä. Tää on nyt farmin base. Mä varmaan teen uuden basen vaikka jossain videossa, jos te haluutte katsoa sitä mallia, koska mä en yhtään osaa. Mä siis 2 vuotta sitten pelasin tätä kauheasti. Joka päivä suunnilleen. Ja sitten mä lopetin, kun se oli iOS-laitteella. Sitten mulla ei ollut enää iOS-laitetta. Ja nyt mä oon huomannut, että tän saa niinku... Ei tarvi enää niinku game centeria tai tollossa, että mä saan tän nyt tälle. Niin nyt mä huvikseen viikko pari sit latasin Clash of Clansia ja nyt pelaillut tätä. Mä en tiedä tätä ohjelmaa, mitä mä käytän. Tää on jokin, joku Blue joku. Itseasiassa pitää kattoo. Ei kun... Tosta. BlueStacks. Tää ei oo kovin hyvä. Mutta, no jaa, ihan okei. Mä en löytänyt vielä helpompaa tai parempaa. Jos me nyt kerätään nää ja... Tää on tosta tollaista. Mulla sitten tein oman kläänin. Niin, tän nimi on Nipola ja tolta näyttää Toni. Liittykää tähän ihmeessä. Ois kiva joskus tehdä näitä klään, mitä ne taisteluja. Kyllä mä tän pelin vielä opin paremmin. Tarvii vaan 1000 dollasta ja niin, mulla on Town Hall level 10, joskus nyt on tullut tää uusi Town Hall 11. Otetaan tosta muu oikeutta, voidaan vaikka katsoa, miten me ei hyökättiin. No toi on, noin, mutta jos tää meni. Hyökkäs tänne alas. Laittaa muutaman. Tässä on tosi outo tää zoomi juttu, se ei oikein toimi. On tosi laginen. Miks tää muka käy? Joo, tonne se laittaa. Tonne ylös se laittaa noita tyyppejä aika paljon. Toivotaan, että mä oon yrittänyt pitää tota, koska mä haluan päivittää mun kingin, tai nää kingit. Mä ajattelin eka päivittää tai hahmoa, mutta... Se oli niin kallista, niin mä sit ajattelin päivittää näitä. Nyt 40 tonnia. Mä en tiedä, nää äänet taitaa olla tosi kovalla. Katsotaan, saa oikein pienemmällä. Ei, ne saa vaan pois. Sanokaa kommenteista, aina mä itekin en laita tän mahtavaan Movie Makerin, kun mun lisenssissä oli joku ongelma. Se ei toiminut se koodi, niin mutta selvittää sen. Tiedänkö, joskus kauan sitä saa. Niin. Tää nyt hyökkää laitaan tuplanopeudella, katsotaan. Mä en nyt jaksa. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä videossa pitää tehdä. Mutta tää voi olla ihan kiva sarja. Noi otti tuolta laittaakseen. Sit taas loppu tyypin. Ei kun noi vielä hakkaa ton. Se voitti sen avulla. Mutta ei se haittaa. Me kerätään resursseja. Mä aion tehdä vaarassa sen basin. Nyt jos tulee Clan Castleen. Niin laittakaa kommentti, jos haluat sit video. Ja paljon kokeillaan saada. 30 tykkäystä. Tän kunniaksi. Tai vähän erilaista. Mä en yhtään tiedä. Katsotaan vielä toi... Tää toinen. Tää me itseasiassa vaikettiin, vaikka siinä oli niinku... 2 Pekkaa ja näitä. Mulla on vastattu. Mulla voi saada vastaan. Joo, nää muurit on tosi huonot. Mä en tiedä, miksi mä silloin olin ihan innoissaan ja päivitin vaan tätä Town Hallia. Ne hyökkäs tonne noilla. Tää kestää vaan 1,5 minuuttia. Noi vitsit on ihan hyvin, niillä mekin hyökätään. Mä en kyllä yhtään osaa, mä oon muutaman kerran kokeillut hyökkää, mut siitä ei tullut yhtään mikään. Mä hävisin ihan 100-0. Mä olin siinä kristalliliigassa. Tai kun mä tulin takaisin tai silver kulta kolmosessa, mä en tippunut siihen. Mut nyt mä oon kulta ykkönen tai joku sellainen 1500 pojo. Koska mä oon vähän niitä hyökkäyksiä vähän pussuja. Niin, toivotaan, että ne
Tää kyllä taitaa saada tänne. Ellei tää nyt tuhois ton. Tuhoispa toi nyt toi. Joo noi. Toi laidassa tai saada. Ellei noi saatta mennä. Saispa, syökkäispä toi nyt tohon noin. On. Kinta ei. Ei kun jes, se hyökkäs siihen. Tuolla. Tuolla menee kaksi Pekkaa, jotka ei mulla kovinkaan pase ole, mä oon vähän puskenut liian aikas. No joo, itse asiassa aika hyviä, noita kannattaa päivittää. Ite päivittelen nyt näitä, hetkinen, mä en pysty laittamaan tästä OBS näitä ääniä pienemmälle. No niin, nyt kuuluu munkin ääni paremmin. Ja se oli siinä. Ei saanut josta mä oon tyytyväinen. Mennään takas kotiin. Ja otetaan tosta noin ja laitetaan nää päivittymään. Tässä kestää 2 päivää. Tää on tätä tap and wait. Odottelu. Tässä menee vaikka, mutta taas 3:lle. Menettiin noin just riitti sopivasti. Meillä ei nyt ole lisää noita rakentajia. Joo, mä oon joskus käyttänyt tähän rahaa. En tiedä miksi. Nyt noin on täynnä, eli me voitais hyökkää. Liitän tätä peli. Tuolla on noin pieni, mutta tää taitaa kyllä olla liian hyvä meille. Olisikohan tää? Katsotaan vähän lähempää. Tämä. On tää kyllä aika hyvä. En kyllä yhtään tiedä minkälaiseen mä pystyn. Tää voi itse asiassa olla vähän helpompi. Jos hyökätään. Jos tässä nyt tää toimii, tää kannattaa varmaan tappaa noita vihuja. Jos me hyökätään tänne. Milläkään mun pitäisi aloittaa. Jos aloitetaan, no zoomataan nyt ulospäin. Ja, no. Laitetaan tonne noita. Sitten. Noita. Tää noi kaikki. Tonne näet vitsi. Miksi mä hyökkäsin muuten kaikki täältä samalta puolelta? Miksi mä laitoin ton tohon? Joo, mä en osaa kyllä yhtään tätä peliä. Tonne tollanen ja tonne tollanen. Tää pitää ehkä vähän zoomaa sisään. Meniköhän tää nyt. Ai ai ai. Äänikaan. Ai mun korvat menee, nää äänet vähän meni liian kovalle. Laitetaan tohon toneen pois. Siis mä olin, Spikseli oli mutella tällä puhelussa, niin... Laitetaan, joo, tää me hävittiin. Niin kuin näette, mä en yhtään osaa pelaa tätä. Hyökkää. Saiskohan toi tehty jotain. Jos se nyt spawnaa noita lisää. Ne hyökkää tonne ja kuolee heti. Toi ei tee melkein mitään ramakea. Ai niin joo, miksi mä laitoin ne päivittymään ne mun kingit? Nehän jäi kokonaan pois. En mä kyllä tästä saanut paljon mitään. No. Katsotaan jos me saadaan vähän rahaa tästä. Nää kyllä vaan vetää settiä. Mun on pakko laittaa täältä, no en mä pysty laittaa. Siis mä pikselin mutella tossa puhelussa, niin... nyt nää meni nää äänet ihan täysillä. Mulla. Toivottavasti ne pyllyt nää peli... teillä nää pelin äänet pysyy... samana. Tää nyt vaan nyt... No, faastat on ehkä tuottu. Toivottavasti lähti jonnekin... turvallista. Joo, se sato on tuottu. Itse... menee kuolemaan. Täällä pitää kyllä parantaa se spawnaan aina 3. Jos toi olisi viisas, se voisi lähteä tonne kauas. Tänne näinkin. Miksi mä en muuta laittanut tyyppejä tänne kiertämään, koska mä oon vähän tyhmä. Mä en oikein osaa tätä peliä. En yhtään. No niin, se tuhoa, me saatiin vähän rahaa. Ei saada kyllä tähtiä.
ujumaa, se ei yltä tää. Sit se menee kuolemaan tonne. Sit sit on ihan kyllä. Joo, se osuu se on. Jee. Yeah. Nyt ne osuu. Aika loppu. Joo. Me hävittiin. Laittakaa vaikka kommentteihin osaatteks te. Saavutus avattiin. Oi oi. Uusi taso. Noin. Nyt voitais... No en mä kyllä tässä nyt jaksa laittaa. Mä en tii... Ota mies täällä. Kors kolmonen. Aasoinin kors kolmonen oli huonompi. No. Mä ollaankin jossain leakuessa. Mitäs tässä vielä tänne tuli? Uusi atsiementti. Ui, me saatiin vähän näitä kemejä. Niillä sai sit boostattu, kun taas tuli joku päivitys. Ei noita yks 50 kemiä tollanen boosti. Täällä oli jossain vaiheessa ehkä mä ottanut. Mutta joo, tulkaa ihmeessä tänne tota, mikäs tää on? Niin käymään täällä, tai joinaamaan tänne Nipolla ja valkoviiva tällaiseen juttuun. Täydös tässä. Laittakaa kommentteja, jos te haluatte tätä sarjaa lisää. Kokeillaan saada ne, mitä ne 30 tykkäistä. Jos te haluatte tätä lisää, niin laittakaa, mitä tässä kannattaa, tai mitä te suosittelette, että mä tekisin. Kerrotaan sitten nämä. Ja mä yritän korjaa kaikki äänet, koska ja tällaiset, koska mä näen ne sitten tosta tota, pelistä, tai tästä videosta, minkä mä kuvasin. Joo. Tää video tässä. Nähdään ensi videossa. Moro.